alas. Haltuun syöttö. No syötät, jatkuu tästä. Haltuun vetoa. Vedä jo. Hyvä. Loppuasti, nouse! No niin, tilanne ohi vaihtuu. Puoski! Tule jo! No haltua, tuo uusi. Tule pelkää! Haltuu syöttö. Uusiksi. Joka tilanne uusiksi. Kunnon syötetty. Valmiit, liikkeelle. Miksi et sä oo valmiin? Tässä pitää olla valmiin, no niin, uusiksi. Sano jo asset. Liikki. Pitää saada alas. Syös. Alkuun syös. Altuun veto. Vedä. Et sä voi pelkää. Tulee uusi. Syöttö. Jos se ottaa sen taksin noin paljon eteenpäin, tuu vastaan. Vedä pallot vaihtuu. Vähän liikenteet. Ei jätkät, mä haluun nähdä, että joka palloon mennään. Nopeudus. Alas. Kunnon haltuun, pitää olla valmiin. Haltuun veto. Hyvä tuoda, loppuasti! Nopeammin ylös, muuten hyvä. Nopea alas. Haltuun. Kunnon haltuosto. Pitää olla valmiin. Vedä jo. Hyvä, nopeille, vaihtuu. Nopea alas. Kunnon syöttö. Haltuotto ekkaan. Nyt on hyvä. Nopea! Alas! Syöttö. Haltuun syöttö. Nopeammin syöttö. Haltuun veto. Vedä, jää! Älä mene taaksekaan. Vaihtuu. Nopea. Haltuun syö eteenpäin. Nopea, ylös! Syöttö. Haltuun syöttö. Kunnon haltuotto. Tule jo. Valmiin. Liike. Haltuun. Nopea ylös. Syvä torjuntaa. Haltuun syöttö. Hyvä juottavaa. Juoste. Juoste.